No niin, arvoisa yleisö, meillä rupeaa olemaan täällä sellaatuinen tilanne, eli tuo apumies Antero tuossa arvioi, että nyt kun on syöty hyvät lounaat, niin toki siihen päälle pitää saada joku hyvä, maistuva, kiva jälkiruoka. Ja kävi niin kivasti, että me tuossa Anteron kanssa kerettiin käydä tuossa paikallisessa Sale Uuraisessa. Tavattoman hyvä ruokakauppa, ystävällinen palvelu, hyvä valikoima. Sieltä napattiin mukaamme valio maustettu vaniljarahka, vanlik, smaksat, pudding vai mikä se nyt on Eila. Siinä pientä kuljetusvaurioa tuli tuohon yläreunaan, mutta kylmä kuljetusketju kuitenkin pysyy katkeamattomana ja kun me näin se heti sitten valmistetaan, niin siinähän ei ongelmaa tule ja ole hyvä Antero, käyppä kiinni hommiin ja Antero tässä nyt näyttää, miten meillä sitten tehdään tää tällainen jouluinen luumupudinki, luumurahka, tosiaan se toi foliokansi, se lähtee vähän hankalasti siitä, tahtoo revetä, mutta kyllä se siitä sitten lähtee. Ja tässähän meillä on sitten astiastona tämä Iittalan teemakeltainen, tällainen klassikko vuoka, johon on hirveän hyvä kaikkea jälkiruokaa sun muuta kivaa sitten valmistella ja laittaa. Ja nythän tähän olisi tavattoman hyvin käynyt, jos meillä olisi ollut ripsaus riisipuuroon, niin tuohon rahkaan sitten pyöräyttää, mutta siihen me ei ylletty tänään, siihen me ei tänään keretty, joten me otetaan tosta sitten, tää on tätä Rainbow-jukurttia, turkkilainen naturel, rasvaprosentti on vähän kovempi, mutta se antaa siinä sitten kivasti sitä täyteläisyyttä ja tosiaan Uurasten Salesta sekin napattu noin. Antero sinne, laita vaan Antsu vähän. Juu, laita vielä se kolmaskin, niin saadaan siihen sitä ruokaisuutta. Ja sitten se joulunen säväys, niin mehän saadaan se sitten, Antero ottaa tuosta Rainbown luumumarmelaadia. Ja kuten näkyy, luumumarmelaadista meidän perheessä tykätään sitä. Kyllä laitetaan milloin mihinkin puuroon ja tällä kertaa sitä laitetaan nyt tuohon meidän jälkiruokaan ja tällä lailla Antero sen sitten laitapa Antero vielä vähän lisää. On aika hintsusti nyt, että kyllä sitä joulusta makua siihen saadaan. Sitten laitapa vielä yksi lusikallinen, niin rupeeko se jo purkin pohja siinä häämöttelee. Se on sama kuin kun pyöräytät kaikki siitä sinne. Noin, ja Antero pyöräyttää. Nättiä ruskeeta raitaa tulee. Kyllä Anterolla tää homma, tää muuten sujuu. No niin, ja elikkäs, ja meillähän muuten on toi tuotesijoittelu sitten kohdillaan. Antero kävi tuossa kaapista katsomassa tollasen sesonkiin sopivan pentikin pikkuservetin tuohon tarjoilun alustaksi. Ja astiakaapista vitriinistä hän sitten kävi nappasemassa tollasen Riihimäen lasin. Parokkityylisen jälkiruokakulhon on ihan Erkki Tapio Siiroisen aikoinaan suunnittelema. Väri on sinänsä harvinainen neodyymi. Ei löydy ihan joka vitriinistä, mutta kirppareilta kannattaa kyllä niitä koluta. Ja nyt tosiaan käypä Antero sitten, ole hyvä, käy puikkoihin. Ja Antero tuossa sitten rakentelee tuosta tuommoisen kivan makean, mutta ei liian makean, koska mehän ei laitettu siihen yhtään sitä, joo, eiköhän se rupee siinä riittää, niin ei laitettu lisää sokeria, niin siihen alle sitä rahkaa ja sitten hän viime kesänä poimittua mansikkaa siinä laittelee kivasti tuohon, se tuo sitä tuoreutta ja taas sitä joulusta väriä siihen ja laita vaan Antero vielä voit pari siinä laittaa ja pitäisikö sun sitten tosta ripauttaa vähän tohtori Ötkeristä niin tähtisädettä päälle. Noi Antero vähän ravistaa, niin menee tähdet sitten. No nyt sieltä tuleekin vaan kyllä nomparellia näkyisi tulevan, mutta kyllä se nomparelli menee siinä yhtä hyvin. Ja näin me saadaan sitten kivasti suuta makeaksi. Ja näin me ollaan tämä ensimmäisen adventin jälkiruoka tässä sitten pienellä vaivalla ja
menestyksekkäästi rakenneltu, että kyllä se toi meidän Antero vaan osaa kyllä ton homman.